tästä. Joo. Käännä käännä. Nyt lähti hyvin. Suomenlinnan telakka on vihdoin jäämässä taakse. Sen piti olla vajaan parin viikon mittainen projekti, mutta se venähti sattumien ja epäselvyyksien vuoksi miltei 2 kuukauden pituiseksi. Reittisuunnitelman mukaan matka Helsingistä Ouluun kestää noin 60 tuntia, 1,5 vuorokautta, ja siksi matkaan lähdetään illansuussa. Historiansa aikana Oulu on laivana kokenut muutaman käyttötarkoituksen muutoksen. Tarkastusaluksesta merivoimien valvonta-alukseksi ja siitä edelleen vapaaehtoisvoimin toimivaksi perinne- ja koulutusalukseksi, jonka sanotaan tekevän tilauksesta vain merimatkoja, ei risteilyitä. Merellisen Oulun pääasiallisin tarkoitus on pitää tämä laiva merikelpoisena. Yhdistyksen syntyhistoria liittyy kiinteästi Perämeren merenkulun historiaan ja ammattilaisiin. Muun muassa perustajajäseninä on mukana merenkulkijoita, jotka ovat olleet myös työurallaan tekemisissä aluksen kanssa. Merellisen Oulun perustaminen lähti liikkeelle siitä, että Merivoimat oli luopumassa Kustaan miekasta. Ja täällä on sitten Auranahon Pentti, joka on ehkä niin kuin meidän edelleen hallituksessakin oleva jäsen, niin Pentti oli hyvin pitkän uran tehnyt luotsina tuolla Hailuodossa. Ja mä luulen, että Pentti sitten kokosi ympärillensä niitä miehiä, jotka katsoivat, että hankitaan vastuu laiva. 2 euroa maksettiin, laiva saatiin. Ja vuodesta 2007 nyt sitten Merellinen Oulu ry on ollut olemassa ja 2008 se rekisteröitiin. Se on normaali, että hyödyntävät Tanskaan menivät. Silleen joo. Eli kumpikaan ihan helpolla sai, että iskukauppuja kyllä. Ja tämä on Oulun toiseksi viimeinen osoite. Romutukselta välttynyttä alusta ei nimittäin kauppakirjan ehtojen nojalla saa enää luovuttaa muuhun omistukseen, vaan toiminnan päättyessä se tulee romuttaa. Mutta sellaista kohtaloa pyritään välttämään viimeiseen asti, ja siinä auttaa suunnattomasti se, että vuonna 2024 alukselle saatiin virallinen perinnelaivastatus, ja sen matkustajamääräksi vahvistettiin 35 henkilöä. Tämä mahdollistaa varainhankinnan myös maksullisia merimatkoja järjestämällä, laiturissa tapahtuvien tapahtumien ja pienempien merimatkojen rinnalla. Ja silloin kun tämä on merikelpoinen, niin me pystytään sitä kautta tarjoamaan niitä merimatkoja. Me pystytään tarjoamaan sitä koulutusta ja sitten meillä on tärkeää jotenkin vaalia myös tätä Toppilansalmen ja Oulun merellisyyttä. Matkan ensimmäinen yö Suomenlahdella länttä kohti ajaen sujui aamunkoittoon asti hyvin. Mutta aamun tunteina konehuoneessa havahduttiin ongelmiin. Jo telakassa ongelmia aiheuttanut potkurin akseli tuntui taas lämpimältä, joten konehenkilöstö ryhtyi tutkimaan asiaa. Ja paljastui, että yhden tiivisteen kohdalla lämpötila nousee matkan nopeudella ajettaessa. Vauhdin hiljennys toi pienen helpotuksen asiaan, mutta vikaa päätettiin kuitenkin tutkia tarkemmin ja alus suuntasi Hangon edustalle ankkuriin. Siinä on se säätalopotkuri, käyttövippu on väärässä asennossa, väärin säädetty telakalla ja sitä ei pysty ajoaikana säätämään uudestaan. Me yritetään nyt se tässä aukastiin se vaihteisto ja nyt kokeillaan saadaanko sitä säädettyä paremmaksi. Se täällä kun kuuluu sellainen räminä, niin kyllä siellä olisi vasarata hakattu siellä. Milloin meidän matka jatkuu? Saa nähdä. Menee varmaan jonkun verran aikaa mennä.
Mutta jonkun verran menee varmaan aikaa. Menee. Vikaa ryhdyttiin korjaamaan, koska vaihtoehtoja ei juuri ollut. Laivaa ei voinut Hangon redillekään jättää. Tunnelma aluksella oli ristiriitainen. Toisaalta iloittiin, että telakasta päästiin pois, mutta matkan jatkuminen huolestutti. Siis joulun me virittää perämoottoria. Niin. Potkurin akselin tiiviste saatiin vaihdettua ja sen verran testattua, että konepäällikkö Matti Teräs antoi komentoselle luvan jatkaa matkaa hieman alhaisemmalla nopeudella ja lämpöjä jatkuvasti tarkkaillen. Mitä löysit? Itseni. Oliko vettä? Oliko vettä? Eikä, se oli piankkuri. Ei pitis olla sitten. Ei. Jos tässä on jukkina, ei ollut häviöhomma. Meni kauppa-ailassa semmoista kaudettakin. Vähän oli helppo. Silloin mitä silloin ennen kuin oli, niin siellä piti olla boksissa sisällä. Joo, siellä boksissa. No, siellä boksissa sisällä kettrikin päällä. Eikö saatana jää jummiin niin vähän? Ei, kun sun piti kohdata niin, ettei sinne jää. Silloin oli ne isopojat, joilla oli henkselit. Ne kaikki helukat mitä sieltä. Niin, siellä oli aika näköisiä kuorikaisia ja kiesiä. Oululaivan taustavoimilla on pitkääkin kokemusta merenkulusta ja laivoista, mutta jäsenmäärä ei ole vielä lähellekään täynnä. Ja myös toiminta muokkautuu jäsenistön mukaan, joten uusia ideoitakin yhdistyksessä otetaan vastaan kiinnostuneena. Oulu on myös hyvin monipuolinen alus, joka sopii monenlaisen merimatkan ja projektin alustaksi. Hyttejä on reilu 15 ja niissä miltei 30 petipaikkaa, joten väkeäkin saa mukaan melko hyvin. Yksi esimerkki Oulun tekemistä projekteista oli ruotsalaisen tuulipuistoprojektin asunto- ja huoltolaivakeikka vuonna 2013. Kun yhdistyksen kannalta niin kaikista parastahan olisi, että me saataisiin semmoinen jonkunlainen selkeä jatkumo tehtyä tästä ja tästä ehkä enemmän semmoinen niin kuin harrastus. Et sitä kautta, että nyt tietenkin toi jäsenpohja ja miehistöpohja on aika iäkästä ja sitten se vähän näkyy siinä, että se valtaosa toiminnasta laivalla on sitten niin sanotusti virka-aikaa. Oulun vuoden 2024 seikkailu Suomen rannikolla alkaa olla lopuillaan ja kotisatamo Toppilansalmi siintelee edessä. Seuraavana haasteena on pystyä paikkaamaan pitkäksi venyneen ja kalliiksi käyneen telakkaprojektin aiheuttamat kulut. Siinä taas voi auttaa koko merellinen Suomi, koska Oulun kyytiin voi nousta, vaikka Oulusta olisikaan. Kyllä mä joskus on vähän silleen haaveillut, että kun olisi niin kuin aikaa ja saisi vähän sitä väkeä siihen taakse, että tämä voisi olla sitten semmoista niin kuin harrastusmaisempaakin, että voisi olla sitten vaikka esimerkiksi kerta viikossa tai joka toinen viikko semmoinen lauantai tai joku sopiva arkipäivän ilta
kun täällä välillä vähän tupataan miettimään, että miten oli ennen, niin olen nyt koittanut vaalia sitä, että ei kun me katsotaan eteenpäin. Sitten Yksi seikkailu on niinku ohi. Niin jo, oikein kunnon seikkailu. 59 vuorokautta. Herranen.